Minä olen Timo Sandman ja ensimmäisenä tutkintona olen suorittanut laskentoimen merkonomin tutkinnon vuonna 1990 Oulun kauppaoppilaitoksessa. Ja sen jälkeen, kun kaipasin uusia ammattitaitoja, niin mietin, että päivitäänkö tutkintoa vai opiskelenko uuden alan, ja päädyin suorittamaan toimitilahuoltajan tutkinnon vuonna 2020 osaan Kaukovainion yksikössä. Opiskeluaikana olin osa yrityspolkuhanketta, eli suoritin kaikki tutkinnon osani LTL:llä työskennellessäni. Ja tutkinnon suorituksen jälkeen olen päätynyt myös LTL:lle töihin. Alumnitoimintaan lähdin mukaan, koska näin tarpeelliseksi kertoa alan uusille opiskelijoille ja alalle mahdollisesti pyrkiville henkilöille alan tarjoamista mahdollisuuksista. Osao. Kaikki on mahdollista.